pieni musta. Vitu pieni sintti siellä. Häntäkin suoristui. Samalla lailla käänti kuin ohmu tuossa eri kohdassa vaan. Kato, ei ole sitten vähän. Kato, on niin kova vauhti. Häntäkin suoristui. On niin kova vauhti. Pysähtyy. Ihana selostus taas tässä videossa. Me saatiin edes yksi hyväksytty vissiin perheeseen tänäkin vuonna. Pojathan kehittyy. Vielä ehtii purastaa tuohon. Ei vaan saanut ekalla kierroksella kiinni. Mitä ääni unohtui? Eikö nyt se muisti taas? Ai niin, mun piti haukkuakin. No vitsi, juoksepa itse tämmöisessä kaulaa asti hangessa. Muuta juo. Mitrahan sitä kokeili tuossa eilen ja näytti olevan raskasta. Kyllä näytti vähän raskaalta. Ääni. Ei, nyt tuli kakkaa. Nyt tuli taas. Siinä on joku, en mä tiedä siihen. Vähän unohtui, Joo. mitä olin tekemässä. Ja väärästä suunnasta, kun ei se tiedä, mihin se pitää niitä ajaa. Oikas siihen niin väärään kohtaan, niin kun ei se tietysti tiennyt, että... Kääntänyt. Niin, kun ei se tiennyt, mihin ne on menossa. Älä vielä. En tuu kuusit niin rumasti äsken. Ootko vihainen, hei? Ootko vihainen, hei? Hei, no.